Moikka kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mennään ratsastamaan tallin uusimmalla hepalla. Eli tuolla ruskealla isolla hepalla tuolla. Se on ori ja mä en tiedä miksi, mutta kun me ostettiin se, niin me saatiin vasta sit tietää, että senkin nimi on Felix. Mitäköhän Felix sanoo tähän, siis Kingi Felix. Mitäköhän se sanoo tähän, kun tänne tuli Felix. Niin, nyt näette ton uuden hepan, mä näytän. Eli tällainen heppa. Tällainen iso kouluheppa. Ja joo, tänään mennään ratsastaan sillä. Täällä on talvi, täällä on tosi kylmä. Mutta silti mennään maastoon, koska mä en jaksa ratsastaa maneesissa. Mä en vaan tiedä miksi. Mut tänne tallille on tullut pari muutosta. Ei ne oikein muutokset ole muita kuin, että tänne on tullut uusi heppa. Mut tänne on tullut pari uutta tallilaista. Ne ei ole nyt täällä tallilla, mä oon yksin. Mä en tiedä miksi, mut me ollaan myös muutettu vähän kahvioa. Sinne on laitettu vähän uusia tarvikkeita ja näin. Ja joo, mennään nyt vaan ratsastaan Felixillä. Näette hoitopaikalla. Moikka! Nyt ollaan hoitopaikalla harjaamassa Felixiä. Ja tässä näette pienen twistin siitä, kun mä yritin saada Felixiä tarhasta. Ja liukahiihna kiinni. Joo, ei siitä sen enempää, mutta kuitenkin nyt keskitytään tähän harjaamiseen, eikä siihen, että miten mä saan tälle riimun päähän. Ja joo. Nähdään siis kun ollaan valmiita. Ja siinä asti moikka! Vihdoinkin pääsin tänne selkään. Mutta nyt kyberkamera päälle ja päästään maastoon. No niin, sitten lähdetään maastoreissuun. Täällä alkoi tulla jo tosi pimeätä, kun kävellään tänne harhatielle, mutta kyllä tää tästä. Mä laitoin tosiaan siis valon kameraan, joten mennään tätä soraa nyt tässä vielä vähän matkaa. Joo. Mikä siellä on Felix? Felix? Me ei nyt ehditä kuvaamaan muuta kuin tää mun suoritus enää. Näin. Sopiva, niin pitää nyt lopettaa tää kuva. Ok. Kiitos kun katsoitte videon. Moikka! Nähdään seuraavan videon parissa.